2011. Hirveä päivä. Iso johtaja häädö. Ei oo pitkä aika ollut niin rankkaa. Iso johtaja häädö. Ja poliisi uhkaus. Poliisi uhkaus. Minuutin aika. Antoi minuutin aikaa. Sitten meillä meni vähän aikaa. Sitten se sanoi, teillä on 40 sekuntia aikaa. Ja sitten se sanoi, että se vie fiestan. Se vie fiestan. Että tulee ja vie fiestan. Se hinuuri sieltä. Siinä vaiheessa mä olin aivan masennuksen partaalla. Mä koin aivan hirveätä. Mun elämässä tapahtui jyrkkä alamäki. Fiestan! Ale yritti vielä puhua sille järkeä, mutta se ei tainnut toimia. Järjen puhuminen sille ihmiselle ei toiminut. Se uhkas isolla johtajalla. Isolla johtajalla. Mitenkä paljon aikaa? Minuutti. On tarkka minuutti. On tarkka minuutti ja just käyntiin. Iso johtaja paikalle. Sen jälkeen. Joka omistaa tämän paikan, tämä on yksityisalue. Teille mitään lupaa olla tää, sekin ottaa poliisille. Rikosilmoitukset ja muut, että sakkohan siitä tulee. Joo, minne tuomio vai? Ei, sakot siitä tulee, teille lupaa ottaa alueelle. Semmonen 40 sekuntia. 40 sekuntia, se varmaan riittää meille. Kyllä, tuli päätös vittu! Ei mikään turhaa! Näin on mies.